pyydämme kilpailijoita sitten saapumaan tänne areenalle. Ja ollaan areenalla numero järjestyksessä vasemmassa kierroksessa käynnissä. Ja tässä Hannover-sampionaatissa meillä on nyt yhdistettynä 3-vuotiaat ja 4-vuotiaat. 3-vuotiaista. Täällä meillä on paikalla Fortunate Fireball, jonka isä on Fürstenball, emän isä Rotspon, omistaja ja kasvattaja Hanna ja Laura Mikkola. Oikein paljon tervetuloa. Sitten meillä on järjestyksessä seuraava. Rautias Zlatan Karrus, jonka omistaa Maiju Salminen. Kasvattaja on maatalousyhtiömä Niiranen. Ja tämä hevonen polveutuu Orista Zack ja emänisä Fiedertants. Ja kolmantena siellä Tamma Diamanda. Kasvattaja on Mia Ojala, omistaja Simina Ratsutila. Ratsastajana Maria Enberg. Ja tämän tamman suku on Di Mazzio ja emänisä on Bonifacius. Ja siirrytään vasemmassa kierroksessa harjoitusraviin. Ja jatketaan sitten kevyttä ravia koko uraa seuraten. Ja ravataan tässä kevyttä ravia kierroksen verran, jonka jälkeen sitten Laura kärkenä tullaan FXH koko rataleikkaa. Ja koko rata leikkaan jälkeen HCMPFA ravia yhden kierroksen verran koko uraa. Ja kirjaimessa K valmistaudutaan siirtymään käyntiin ja siitä jatketaan keskikäyntiä pitkin ohjin ratapituussuuntaan leikkaa. Ja jos on tarpeen saada etäisyyttä lisää, niin voi ihan hyvin sitten myöskin tehdä vaikka voltin tai jotakin muuta, että saa tilaa itselleen. T
tyylikäs katrillivoltti kaikilta. Ja kirjaimesta A jatketaan vasemmalle. Ja kirjaimesta F siirrytään harjoitusravin kautta kevyeen raviin. Ja seuraavalla pitkällä sivulla askeleen pidennysravissa. Ja myös pitkällä sivulla F. M-askeleen pidennys ravissa. Ja C:stä siirrytään ympyrälle. Ja ympyrän suljetulta sivulta istutaan satulaan ja laukan nosto. Ja jatketaan laukkaa koko rataa pitkin. Ensimmäinen pitkä sivu harjoituslaukkaa. Seuraava pitkä sivu askeleen pidennys. Ja H, X, F, koko rata leikkaa. Ja siirtyminen harjoitusraviin uralle tultaessa. Ja varokaa vähän siellä uralle tultaessa, ettei törmäystä tule. Ja sitten taas valmistellaan laukan nostoa sieltä ympyrältä. Ja kun tilaa on, niin voi nostaa laukkaa. Ja seuraava pitkä sivu harjoituslaukkaa. Ja pitkä sivu M, F, askeleen pidennys. Ja E, B, E, keskiympyrä, kevyessä ravissa. Ja hevonen tulee ratsastaa eteen alas pitkille ohjille. Ja voit vielä, Laura, vaikka tehdä toisen ympyrän siinä. Saadaan kaikki ympyrälle mukaan. Ja sitten B, F koko rataa pitkin. Ja A:sta siirtyminen käyntiin. Ja mennään vaikka Maiju kärkenä sitä B:stä koko radalle. Ja sitten A:sta käyntiin. Ja keskikäyntiä pitkin ohjin. Thank you.
Ja ohjeena on vielä, että E-stä oikealle ja B-stä oikealle ja AC ratapituussuuntaan leikkaa keskikäynnissä. Se oli E oikealle, B oikealle, AC-ratapituussuuntaan leikkaa, eli jatkatte vaan sieltä pitkää sivua ja A-kirjaimesta sitten kohti tuomaria, ratapituussuuntaan leikkaa. Noin, hienoa työtä kaikki ratsastajat ja hevoset suoriutuivat oikein hienosti tästä urakasta ja jännittävästä Ypäjähallista.